Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden FC25-videon pariin. Nyt on tämän pelin, eli FC25:n toinen Foot Champions tai Champions, miten se haluakaan sanoa, pelattu. Pelasin ne myös itsekin. Sain 9 voittoa, 6 tappiota ja voin sanoa, no mä en sen enempää tosta mun tiimistä vielä paljasta, mä teen siitä ehkä erikseen video. Mulla tuli, sanotaanko näin, että muutamia ahaa elämyksiä ton Foot Championsin aikana, että miten tätä peliä oikein pelataan. Tosiaan palkinnoiksi, tänään siis on pakettien avaus kyseessä, jos se jäi epäselväksi. Palkinnoiksi me saatiin 82x10 Rare Gold Players paketti, eli 10 vähintään 82 rated pelaajaa. Kuulostaa aika houkuttelevalta. Sitten me saatiin Base Hero maksimissaan 87 single player packi, eli me tullaan saamaan Hero pelaaja paketista Team of the Week player packi, 81x15 Rare Gold Players packi, ja sitten me saatiin 87 plus Rare Gold Player packi ja 45 000 coinsia. Eli lievästi sanottuna aika upeat palkinnot. Ja tosiaan tämän päivän teemana meillä on Total Rush, eli sieltä löytyy muun muassa 92 Mbappé, 91 Kevin De Bruyne, 90 Jamesia, 89 Cristiano Ronaldo, 89 Griezmann ja 88 Frenkie de Jong. Siis tuolla on aivan hulluja pelaajia, jos me noista joku saadaan, ihan sama kuka joku, niin mä olisin todella tyytyväinen. Pidemmittä puheitta, mennään store. Tämä on vähän niinku tämmönen, mitkä noi on, Revon tulimainen tää koko uusi FC25:n teema. Ihan siistiä. Meillä on myös muita paketteja, joten voidaan okei, meillä on aika vähän päkkejä, mutta me voidaan mahdollisesti näitä muita paketteja avata tässä samalla, kun avataan nää Foot Champions-palkinnot. Mä oon siis Suomi, onks tää Franssi? Mikäs tää normi rating on? Mullahan on tästä se yksi spessukortti. Se on 80 franssi. Mulla löytyy tästä 84 rated versio. Mut voin kyllä sanoa, että on kyllä suuret odotukset näille tämän päivän paketeille. Sieltä tulee siis varmasti siis oikeesti hero-pelaaja ja tää tulee oleen hullua. Ja tää ei oo mikään lainapelä, koska mä hetken mietin silleen, että onks tää joku laina hero-pelä. Ei vaan, se on ihan oikea, aito ja oikea. Toivotaan vielä, että näistä peruskorteistakin jotain tulisi. Tää on, onks tää sitten Orban. Tänään ei pidetä mitään kiirettä tämän pakettiavauksen kanssa, koska meillä on vähän paketteja, niin mä haluan ihan rauhassa mutustella näitä paketteja, että otetaan siinä mielessä aika chillisti tämä päivä. Voittia sieltä Skalviin ja Bellanovaa. Heitetään nämä kaikki klubiin. Orban lähtee tosta transferlistalle. Mä voisin ehkä tässä avata nyt yhden paketin ja sen jälkeen mä voisin näyttää ihan nopeasti sen meidän Foot Champions-tiimin, että minkälaisella tiimillä mä oikein sitten pärjäsin noissa niin sanotusti noissa karkeloissa. Tosiaan 15 matsia ja voin sen verran sanoa, että ekat 3 matsia tai ekasta 4 matsista mä voitin 3 ja hävisin 1. Se alkoi niinku aivan siis todella hyvin ja mä olin silleen, että okei, miten tää nyt näin, tosta me voidaan nyt tietysti, että mä en pääsis pelaan, koska no, mä oon jo pelannut. Tosta jos me rivas, mä näytän ihan nopeasti tän mun tiimin, älkää naurako. Maaliin tulee Courtois Sanchezin tilalle ja sitten Kudus menee tänne, Foden tulee Camix ja sit mä tuun tekee muun muassa Openda, Ajibade, Gomez pääsee aika usein kentällä puolella. Tää ei oo mikään maailman paras tiimi, mutta tää on toiminut kuin häkä. Ja just nimenomaan tää taktiikka, että mulla on 2 CDM ja 1 Cami. Mä tuun tästä taktiikasta selittää myöhemmin lisää. Ei puhuta siitä nyt, vaan nyt jatketaan tätä pakettiavausta, mutta voin sanoa, että oli kyllä niin hullut pelit sen jälkeen, kun mulla oli 3 voittoa, 1 tappio. Mä hävisin seuraavat 4 matsia putkeen. Hei. Hollanti toppari. Se on De Ligt. Miettikää, kun olisi tullut Van Dijk. Ei se kaukana ollut. Se oli Hollanti Valioliigasta. Siinä kaikki merkit oli jo ilmassa, että sieltä olisi voinut Van Dijk tulla, mutta ei tällä kertaa. Ei lähtenyt nyt Van Dijkia tulille.
Van Dijkin, kun mä saisin, niin siinä olisi kyllä, siinä olisi niin hyvä parannus meidän tiimiin. Se tulisi kyllä kuin tilauksesta. Nyt avataanko päivän ensimmäinen paketti näistä Foot Champions-palkinnoista? Avataanko Team of the Week Player Packi? Täältä siis yksi Team of the Week -pelaaja, ja tää on tradeable, eli jos tää on joku arvokas, niin me ollaan kohta aikamoisia massimiehiä. Ja tosiaan, mitä sieltä tuli? 45 coinsia vai mitä myöskin palkinnoiksi? Eli tosi hyvät. Se on CM, se on Uruguay, La Ligasta. Miksi mulle ei nyt sano mitään? Valverde! Eikä ole! 89 Valverde! Mitä? Mitä? 89 Valverde! Mä en tiedä mikä tän arvo on. Mutta mä veikkaan, että se on aika kova. Siis Mikä tän arvo voi olla? Onks teille veikkauksia heittää, koska tää voi olla nyt ihan älyttömän paljon. Kattokaa noit statseja. 89 pace, 83 shooting, 86 passing, 85 dribbling, 82 defending, 85 physical. Joka ikinen näistä kuudesta statsista on vähintään 82 rating. Tää on aivan huikee hyökkäyssuuntaan, tää on loistava puolustussuuntaan ja tää on tradeable-kortti. Okei, mun on pakko ottaa tästä kuva. Mä en oo ees kattonut se hintaa vielä. Ja mun on pakko lähettää tää Snipuksille. Nyt. Ollaanko me valmiita? Se ei oo kauhean kaukana miljoonasta. Se ei loppupeleissä oo kauhean kaukana miljoonasta. Mitä ihmettä? Tämähän on ihan sairasta. Mun on pakko lähettää Snipuksille tästä kuva. Nyt, tässä pisteessä. Huhhuh. Tosta noi. Sinne lähti. En näytä sen enempää, mutta sinne lähti. Okei. Me ei myydä tätä vielä, koska mun on pakko testata tätä. Mut siis hei, oikeesti. Mitä mä just sain? Minkä pelaajan mä oikeesti just sain? 89 Valverden. Nää statsit on... Siis... Heitetään klubiin, mun on pakko jatkaa tätä pakettia vastaan, että tää ei kestä koko päivää, mutta siis... Mikä toi kortti oikeesti oli? Mikä toi kortti oikeesti oli? Eihän tossa on mitään järkeä. Melkein 800 ja se on tradeable, me voidaan myydä se. Niinku oikeesti. Me voidaan myydä se. Ihan sairasta. Ihan sairasta. Mä en niinku... Mitä me voidaan avata enää tänään? No me voidaan avata näitä... Täällähän näitä riittää. Avataan tosta 81x15 paketti. 15 vähintään 81-reitet pelaa. Niinku huomaatte, mun on nyt vaikee keskittyä tähän pakettiavaukseen, koska toi... 89 Valverde oli... Se oli oikeesti liikaa. Ymmärrättekö, se oli niinku liian hyvä pelaaja. Se oli liian hyvä pelaaja. Täältä maalivahti Sveitsi Bundesliigasta. Onks tää toi KPL vai mikäs? Eiku Borussia Dortmund. Onks tää KPL? Grimaldo. Sit täältä tulee Grimaldo lisäksi 88 KPL. Joo, 88 rating. Okei, nice. Elikkä 2 walkouttia tässä. Ja siinä ne seisoskelee yhdessä.
Huhhuh, ihan hyvä paketti tääkin, ei siinä mitään. Oliko tää tradable vai untradable paketti? Mä en oo ihan varma. Hyvät statsit myös tällä K-pelillä, ehdottomasti. Grimaldolla sit taas, rating on noussut viime vuodesta paljon, mutta tai kahdella, mutta statsit on vaan niinku siis pace on mennyt vaan alaspäin ihan sikana. Mitä muita pelaajia täältä löytyy? K-pel Grimaldo, Hasekawa, Parejo, Morata, Chapata, Laimer, Nakasato, Gaia, Mitrovic, Simon, Kotsku, Klingeberg, Darmian ja Balde. Nää ei oo tradable, okei. Okay. Mutta pari tämmöstä korttia, mitkä on hyvä heittää SPC:hen, koska mä veikkaan, että kun mulla kuitenkin se Courtois löytyy klubista, niin kyllä se K-peli edelleen menee ja Grimaldo, eihän tätä hulluka peluta, kyllähän tää niinku ihan SPC-kamaa on. Mutta ihan jees paketti, kaksi heitetään nää Duplicate Storakeen. Mä oikeesti, siis toi Valverde, siis en mä tiedä, mä tuun puhuu siitä koko tän loppupakettia, vaikka sen ajan mä oon pahoillani, mutta mä en voi muuta. Mä en voi muuta. Ihan sairasta. Toppari Saksa, Bundesliga. Vitsi, kun tuolta vielä olisi tullut joku, tää on siis preview-paketti nyt. Miettikää, kun tuolta olisi vielä tullut joku toppari Saksa, Real Madrid, elikkä toi. Inform Vogt! Okei, no tämähän paketti me sitten ehdottomasti ostetaan, eli X-ää ja tosta 150 FIFA-pointsia. Kiitos, sieltä Inform Vogt. Tällä ei hintaa varmaan ole paljon, mutta se ei haittaa, tää on tradable. Me voidaan heittää tähän johonkin SPC:hen tai me voidaan quickselata. Joka tapauksessa me tullaan tekemään voittoa tästä paketista, joten kiitos. Tosta avataan 75-80 rated paketti. Täältä otetaan vaikka 80 Szymanski, miksei tosta. Ja Kepa tonne ja tosta quickseli ja 242 coinsia saadaan sieltä. Sitten meillä näitä hyviä paketteja kuitenkin täällä vielä tätä päivää varten on, joten otetaan 87 plus Rare Gold Player paketti. Paketti, jossa on yksi pelaaja, se on vähintään 87 rating, toivotaan, että se on joku hyvä, pistetään paketti pyörimään ja me nähdään, mitä sieltä tulee. Maalivahti, Belgia, Courtois, onko Courtois? Kyllä vaan, sieltä tulee 89 Tipaut Courtois, ja se tarkoittaa sitä, että se Courtois, mikä mun klubista löytyy, mä en tiedä mitä toi Courtois nyt kekkuilee tossa ruudulla, se tarkoittaa sitä, että me voidaan laittaa se myyntiin. Okei, kuulostaa hyvältä, kuulostaa todellakin hyvältä. Nice, tää sopii meille paremmin kuin hyvin, tää sopii meille paremmin kuin hyvin. Painetaan X, ja elikkä tehdään näin. Ja heitetään tämä transferlistalle. Se toinen meni kaiketi klubiin, kaiken järjen mukaan. Ja näin. Me saadaan Courtois, sit kun me saadaan se myytyyn, niin mikä siinä? Sitten on taas varausta. Otetaanko tosta Rare Megapack? Meillä on siellä pari sadan tonnin pakettia. Säästetään niitä vielä myöhemmäksi. Avataan Rare Megapack tästä. Sieltä tulee Cami, Espanja, Laliikasta. Sehän taitaa olla, jos se on realista. Se on Barcelonasta. Hetkonen. Mikä rating se on? Dani Olmo, 84. Okei, joo. Ihan jees. Mä en jotenkin yhtään, mulle ei tullut mieleenkään, että se voisi olla Dani Olmo. Mikäs siinä? 83 Icardia, Andrea Ilmasia, okei. Tämmöiset kortit heitetään klubiin. Sitten nää heitetään Duplicate Storakeen. Sielläkin alkaa olla jo aika paljon pelaajia. Sitten meillä olisi Tradable 82x10 Rare Gold Players paketti. Ja sitten päivän kruunaa totta kai Base Hero Max 87 Single Player Packi. Elikkä kaksi pakettia avataan tänään. Nää me nyt säästetään vielä, koska hei, me saatiin niin, siis se Valverde, se vaan sekoitti. Se sekoitti tavallaan kaiken. Nyt meillä on liian hyvä pelää klubissa. 82x10, 10 vähintään 82. Toivotaan täältä jotain hyvää, arvokasta, loistavaa pelaajaa, joka me ehkä saatais tiimiin. Se on ST. Se on Sirhoi Guirassi. Tää ei kyllä oo hyvä. Siis 84 rating. Jos on kuitenkin 10 vähintään 82, niin 84 Guirassi, se ei ole ehkä se paras, mitä me halutaan. Tän alla toki voi olla esim. Mendy,
mikä me ollaan itse asiassa saatu jo, tai jotain muuta, mutta oikeasti en mä tule enää vaatii mitään, toi 89 Valverde on vaan liian hyvä. Se on vaan ihan liian hyvä. 89 Ben White, 83 Laporte, 83 Hernandez, 82 Varane. Onko se Varanella mitään hintaa? Ei. 82 Joe Linton, Sunset, Parejo ja Chinter. No täältä ei mitään tullut, ei tälläkään varmastikaan mitään hintaa ole. Ei. Heitetään nää klubiin ja tästä Parejo ja Chinter transfer-listalle. Ja nyt päivän viimeinen paketti. Ja se on Hero-paketti. Se tulee olemaan ensimmäinen Hero-kortti, mitä mä saan. Tää on siis tosiaan maksimissaan 87 rating. Eli täytyy pitää se mielessä. Täältä ei voi tulla yli 87 rating Hero-kortteja. Se on base Hero. Tää voi olla joku hyvä tai sitä joku huono. Oikeastaan mulla ei ole väliä, koska se 89 Valverde oli jo niin uskomattoman hyvä, joten nyt vaan paketti avaukseen. Toivotaan tietysti parasta. Se on hieno. Se on hieno. Se on ST. Se on Nigeria. Se on Valioliigasta. Hetkonen. Tämähän on hyvä. Eikö olekin? Hetkonen. Tämähän on Kanu. Ei tämä mikään hyvä on. Herran Jumala, tämä on aivan kauhea. Katsoen siis pacea, 79 pace. Shooting 85, passing 81, dribbling 87, defending 40, se physical 75. Okei, Snipuks vastasi mulle ja mä en ehkä viitti sanoa tässä videolla vastausta, mutta joo. Tämmönen kortti. Painetaan tosta X ja tosiaan tää untradeable tällä tuskin ei mitään arvoa ole. Joo, tätä me ei kyllä varmaan tulla käyttämään. Tällä on kyllä, niin kuin sanoin tuossa ennen jo, on kyllä niin hirveet statsit, että heitetään toki se klubiin, mutta ei ehkä mene jatkoon kyllä mun papereissa toi. Mutta se 89 Valverde, jatkoa on tulossa. Elikkä toivottavasti piditte tästä videosta. Nyt heittäkää tykkäystä tulemaan, kertokaa kommenteissa, mitä mieltä tosta paketista. Varmasti siitä, jos jonkinnäköistä sisältöä saa väännettyä tässä lähipäivinä. Nyt on aika heittää tykkäystä ja tilausta. Me nähdään huomenna, nyt se on. Moi!